Oho, nyt täytyy lähteä kouluun. Menen ensin pukemaan sen päin vaatteet. Laitan nämä aurinkolasit ja vaikka tuon hienon amuletin, minkä äiti osti joskus. Kauan sitten. Mä oikeasti ei sopinut tähän vaatteeseen. No, nyt me semmoinen ampulaa. Noin. Ai niin. Äiti, kun on laittanut mun ampulaa. Mä kai otan vaan keksin ja juotavaa. Tyhmät keksit. Sitten vaan kouluun. Mitäks me ei lähteä kouluun? Mut ei ole muutkaan vaihtoehtoa. Haita taas kaikkea kaveria. Laila kyllä soitti mulle eilen, että se tulisi tänne. Anteeksi, hyvät oppilaat. Minulla on teille pieni ilmoitusasia. Eli huomasimme eilen, että täällä koulussa on homeongelma. Ja yöllä me joudumme poistamaan sitä. Ja täällä on vielä vähän hometta, mutta ne luokat ovat lukitut, missä on hometta vielä. Niin poistukaa tästä pihalta, koska tätäkin täytyy remontoida, koska kaikki pitää sisustaa uudestaan, koska kaikki piti ottaa pois, koska oli hometta. Ja joo, lähtekää tästä pihasta ja tulkaa tovisen päästä tänne koululle takaisin jokun 2 tunnin päästä. Kiitos. Pitää taas lähteä. Mennään. Joo. Ai, no. Jee! Mä pääsin kotiin. Tuut sä? Ja mä tuon. Läsiengi. Mun täytyy lähteä kirjastoon. Voinko sä tulla mukaan? Totta kai. Toksakin. Joo. Vaikka mun täytyy lähteä. Okei, lähde vaan. Minne kaikki oikein meni? Lasiengi, tulkaa! Joo. Tultiin. Ai, ei kai sattunut. Sinä sattui. Mä yritän teipaa. Et. Okei, mä menen. Hei, tuu tänne. Ai, moi. Moi. No niin, oppilaat. Varo vähän, Reksi. Nyt voitte siirtyä sisätiloihin. Minä tästä menen kunnostamaan tuota takapihaa. Väistä vähän. Sä kuulosit jäi! Sä jäät tänne. Nyt odotat. No mitä me tehdään sillä? Odota. Harmi, kun meidän kaveri, se Samantha, niin se on kipeänä, eikä ole siestä. Se keksis kyllä. Hei. Mutta mehän ollaan sitä parempia, kun sehän on aina ujo, että Kannattaako meidän tehdä tämä? Hei, meidän ehkä pitäisi mennä tunnille, mitä opettaja voi vaan.
No Vai joo, missä? tehdään yksi juttu. Mennään tänne hissiin. Tule. Okei. Mitä te haluatte? Hei, mennään. Joo, mennään tänne. Nouse. Sinä olet pieni kaksoisolento. Au. Moi. Laita ovi kiinni, idiootti. Älkää haukkuko sitä. No, se ei laita ove kiinni. Me laittaa se hitsin ovi kiinni. Nyt. Hitsin idiootti. Anna välitä. Niin. Hei vaan, mitä sä aiot ottaa ruuaksi? Varmaan jotain vauvanmössöä. Oh my god. Lol, aika idiootti. Niin. Ai. Mä käyn hakemaan itselleni. Hae mullekin. Sä et varmaan tuu koskaan saamaan kavereita kuin ton yhden vauvan mössin. Ai. Minäpäs käyn hakea kunnon ruokaa, enkä vauvanmössöä. Mene vaan sun pienen kaveris peräs. Sä oot ihan kauhea. Jaha, niin onkin. Voi. Tässä sulle mansikkamehu. Oi, kiitos. Hei! Nyt mä oon täynnä mansikkamehua. Hei. Älä syö kuin sika. No, kyllä mä saan sitä. No hei, mä menen vessaan. Oi, heipä vaan. Oi hei. Oi. Minäpä nostan tämän. Mikä sinulla on hätänä? Ei mikään. Mutta minä annan sinulle lohdutukseksi tällaisen hienon kaulakorun. Kiitos. Nyt täytyy lähteä. Oi. Joo. Entäs joku edes on kiltti? Miksi kaikki eivät pidä minusta? Mikä minussa on? Mutta mikä ihmeen kaksoisolento? Mutta ei kukaan kuitenkaan minua uskoisi, jos sanoisi, että meillä on 3 joka on kaksoisolento hirveä joku, mutta kaikista kaksoisolento. Mitä? Kaksoisolento. Aikooko ne valottaa koulun? Mutta mitä se oikein tarkoittaa? Tarkoittaa, että koulun ja joku kaksoisolento lausee ää! Mutta mitä se tarkoittaa?